Moikka! Tervetuloa Kosmisen Hattaran videolle, kanavalle. Minä olen Tiina Launonen, Kosminen Hattara, ja mulla on tämmöisellä otsikolla tässä videon nauhoituksessa 15.12. täydenkuun päivänä. Siirtymä uuteen aikaan siis on otsikko ja aihe. Ja mulla on tässä erilaisia teemoja. Ja ensin haluan puhua henkilökohtaisista kuulumisista, mitkä oikeastaan vahvasti liittyy tuohon Pluton viime hetkiin Kauriissa. Ja sitten puhutaan vähän Pluton ensihetkistä Vesimiehessä ja sitten myöskin tällaista ihan uutta, vähän tutkivaa astrologiaa halusin aloittaa ja kokeilla. Eli katsotaan Kalevalan asteroidien ja kiintotähtien linjauksista nyt tuohon joulukuun uuden kuun päivään ja tämän päivän täysikuun karttaan. Ja tää on niinku jotenkin just tavallaan hyvin kuvaavaa, että tässä nämä yleensä astrologia-videoita tehdään silleen, kun joku tietty transiitit on tulossa ja katsotaan vähän niin kuin eteenpäin, mutta tässä nyt on vahvasti tällainen olo, että me ollaan nyt niin isosti tässä siirtymävaiheessa kollektiivisesti ja kukin omassa elämässään, että on vähän niin kuin vielä tuolla just päättyneissä tai pidempäänkin aikaa sitten päättyneissä tunnelmissa ja sitten kuitenkin todella vahvasti ollaan jo esimerkiksi ensi vuodenkin energioissa ja ajatukset siellä. Mut joo, lähdetään eteenpäin. Eli mä haluan puhua mun pojasta Emilistä. Ja Emil lähti täältä meidän luotamme 25.10.24. Ja hän oli 26-vuotias ja tosiaan syntynyt 98. Ja hänen kartallaan, mä puhun nyt vähän astrologiasta ja hänestä ylipäänsä, joka ei välttämättä liity astrologiaan, mutta mulla on ollut tosi vahvana tää fiilis pitkään, että haluan hänestä puhua. Ja näköjään nyt tunteetkin tulee hyvin vahvasti läpi, mutta se on ihan oikein. Eli tosiaan Emil, hänen kartallaan, niin hän oli tosi vahva kauris ja kauriin niin kuin nämä ominaisuudet, sinnikkyys ja peräänantamattomuus ja hillitön kunnianhimo ja määrätietoisuus oli hänessä vahvasti, mutta hänessä oli myöskin hyvin paljon vesimiesenergioita ja jotenkin mä tiedän, että se niin kuin tuntuu, että hän niin kuin tuli meille jollain tavalla meidän elämää kuvastaa just tätä niin kuin hillitöntä ristiriitaa, mitä me nyt eletään, että meillä on niin kuin täällä läsnä tosi vahvasti nämä niin kuin perinteet ja perinteiset struktuurit ja sitten ollaan menossa niin kuin ihan uuteen aikaan ja aivan niin kuin mielettömiin
tietoisuuden ja tieteen ja kaiken niin kuin jonnekin, mistä meillä ei nyt ole tietoa, mutta joo, tää nyt kumpuilee. Mä oon niin paljon miettinyt, mitä mä tässä videolla haluan sanoa, ja nyt täältä tulee niitä asioita, mitkä tulee. Tosiaan mä oon laittanut ton 8 ja iäisyysmerkin tonne, kun hänen syntymäpäivänsä oli 8, niin kuin se varsinainen päivä, mutta myöskin se vuoden ja päivän niin kuin yhteenlaskettu summa oli 8, ja sitten hänen poislähtönsä päivä oli 8 ja ollaan vuodessa 8. Ja varsinkin tuolla lokakuussa vielä oltiin hyvin vahvasti tuolla niin kuin Pluton kauriin viime hetkissä. Ja tosiaan toi 8-luku, joka on transformaation ja syklisyyden ja hyvin syvien teemojen luku, niin toistuu vahvasti ja niin itselle niin kuin sitten, ja toki monella muullakin tapaa, mutta että hänen poislähtönsä ja niin koko niin kuin, ehkä se mitä hän on tänne tullut kertomaan meille, niin on jollain tavalla hyvin sellainen niin kuin transformatiivinen teema. Tässä kuvassa Emil on 19-vuotiaana just lakkiaisten jälkeen lähti tuommoiselle Aasian reissulle ja oli sitten muun muassa mongoliassa moottoripyörällä tuolla telttailemassa aivan huikeissa paikoissa. Tämä kertoo niin paljon hänen seikkailuhalustaan ja sellaisesta mielettömästä tutkimishalustaan ja niin kuin, monesta asiasta. No sitten hän on piirtänyt tämän enkelikuvan joskus kouluaikanaan, en nyt muista minä vuonna, mutta tämä tuli kun hänen tavaroitaan tuossa käynyt läpi ja muistellut erilaisia juttuja, niin nämä nyt halusin tähän tuoda. Ja Emil, hänellä todettiin skitsofrenia tuossa muutama vuosi sitten ja se alkoi, sanotaan, että viimeiset 5 vuotta oli hänelle tosi haasteellisia joo. Oikeastaan tämä skitsofrenia-teema, jollain tavalla haluan tästä puhua, koska mä, niin kuin, no totta kai niin kuin varmasti monesti tämä skitsofreniakin hiipii tavallaan ihmisen persoonoin ja sitten se, että miten läheiset sitä alkaa ehkä tunnistaa tai havainnoimaan, että jotain muutosta ihmisessä tai että jotain on meneillään. Mutta mä ainakin niin kuin silloin alkuun ja edelleenkin niin ajattelen, että skitsofreniassa on vahvasti läsnä niin jollain tavalla tämä tietoisuuden aukeneminen ja se, että alkaa ehkä näkemään ja kuulemaan asioita, jotka ei tule tästä meidän niin sanotusti normi niin kuin havainnointiympäristöstä ja silloin niin se on niin kuin, hyvin haasteellista varmasti me ollaan nyt tässä ajassa, missä meillä sanotaan, että kaikilla tietoisuus aukenee ja kaikilla se on omanlaisensa prosessi, mutta että jostain syystä joillekin siihen tulee tällaisia elementtejä, jotka tekee siitä niin kuin enemmän mielenterveyden haasteen. Tavallaan jotenkin mitä mä ajattelen, että mehän monet, varsinkin tällä henkisellä polulla tai sellaiset, jotka paljon tämän teeman kanssa, niin kuin tietoisuuden aukenemisen ja kaikenlaisten galaktisten yhteyksien löytymisen ja aukenemisen ja esiin tulemisen kanssa ollaan
tekemisissä, niin tavallaan odotetaan, että okei, no milloin ja miksei asiat niin kuin etene ja näin, mutta kyllä mä ajattelen vahvasti, että kyllä me tarvitaan sitä, että asiat tapahtuu jotenkin hyvin vaiheittain ja niin, että meidän mieli, niin kuin se semmoinen päivämieli, meidän tämä niin kuin persoonamieli, miksi tätä nyt niin kuin kuvaisi, sitä mä en nyt yritäkään kaivaa jotain oikeita psykologisia termiä, mutta niin kuin, että jotta me niin kuin pystytään tämä hillitön muutosvaihe menemään, niin meidän täytyy niin kuin integroitua, antaa sen kaiken tämän ison muutoksen integroitua meidän niin kuin tähän arkipäivän minään, jonka täytyy täällä pystyä toimimaan ja elämään. Eli mulla on niin kuin kaikki sympatiat ihmisille, joilla niin kuin se tapahtuu jotenkin hyvin yhtäkkisesti. Se on todella varmasti haasteellista ja sitten jos ei ole välineitä ja sit siihen tulee monenlaisia teemoja ja se, että kokee ehkä jollain lailla heikkoutta tai huonommuutta tai mitä vaan ajatuksia siitä tulee, tai niin kuin eristäytyneisyyttä tai erillisyyttä muista, tosiaan meidän on hyvä pystyä ja ymmärtää ensinnäkin se, että meidän täytyy jotenkin psykologisesti edetä hitaasti ja varmasti ja rakkaudellisesti siihen, että me laajennamme tietoisuuttamme niin kuin omassa itsessämme niin, että siihen tulee uusia väyliä ja toisaalta sitten se, että me päästetään nämä meidän galaktiset ystävämme tuolta tänne meidän niin kuin, keskuuteemme niin kuin jollain enemmän näkyvämmällä tavalla, niin se ihan varmasti vaatii psykologista työtä, sanotaanko nyt näin. Ja en siis tiedä millä tavalla, tai siis osittain tiedän ja keskusteltiinkin tuossa eri vaiheiden kanssa Emilin eri vaiheissa, että miten hänelle avautui, mutta se oli ihan selvää, että hänellä tuli kaikenlaisia erilaisia visioita ja sitten toisaalta se, mitä skitsofreniaankin liittyy tai liitetään, on näitä psykoosivaiheissa, jolloin sä vahvemmin luulet, tai sulla on vahvasti sellainen olo, että tulee jotain viestiä ja sulla on ehkä jotain tehtävää, mitä sun pitää tehdä. Eli en niin kuin sillain tavallaan puhu hänestä tai pelkästään hänestä tai en voi tietää kaikkea, mutta vaikka me paljon Emilin kanssa juteltiin ja näin, niin totta kai siellä on aina asioita, mistä me ei juteltu. No sitten toinen asia, hän siis lähti täältä, jos nyt voi sanoa näin, niin kuin oman päätöksen kautta ja hän oli just päässyt opiskelemaan, hän oli unelmana tulla lääkäriksi ja hän monta vuotta haki Suomeenkin opiskelemaan ja nyt sitten tänä syksynä tai viime kesänä pääsi sitten ulkomaille Serbiaan opiskelemaan lääketiedettä ja oli aivan todella onnellinen, että vihdoin hän pääsee siihen. Hän kokeili monia erilaisia opintoja, mutta se tuntui, että se lääketiede oli se ainoa oikea hänelle. Ja tosiaan aloitti opinnot tuolla Serbiassa, Novi Sadissa ja ei ehtinyt kauaa opiskella, kun jollain tavalla tämä niin kuin, miten sitä nyt sanoisi, ehkä kaikki sitten kuitenkin alkoi tuntua siltä, että hän ei voi elää sellaista elämää, jossa hän olisi onnellinen joka sitten johti siihen, että hän teki viimeisen päätöksensä ja lähetti mulle viestin, että hän lähtee nyt Jeesuksen luo ja se oli sitten hänen tarinansa täällä, mutta
jotenkin mä oon itse ollut sen asian kanssa hyvin rauhantilassa. Ajattelen, että itsemurha ei ole luovuttamista tai epäonnistumista, eikä kenenkään vika. Ei sen, joka sen päätöksen itse tekee, eikä hänen läheistensä, ei kenenkään vika. Me ollaan sieluina täällä ison suunnitelman osa ja me ei tiedetä sitä suurta suunnitelmaa. Se jollain tavalla nyt Emilin kohdalla tämä liittyy suureen suunnitelmaan. Ja no, haluan tietenkin sanoa, että mä en nyt millään, miten mä nyt tämän sanoisin, että se on ihan hirveä menetys aina. Ja kaikki itsemurhayritykset ja se, että ne on hätähuutoja ja niin kuin, ei kenenkään soisi lähtevän täältä liian aikaisin ja olen totta kai omankin pojan elämän olisin halunnut ehdottomasti jatkuvan pidempään ja näkevän hänet onnellisena, mutta se ei mennyt niin. Ja en tosiaan niin kuin, miten mä nyt tämän sanon, ei se ole koskaan niin kuin, en missään nimessä kannusta ketään siihen asiaan, mutta vaan jotenkin sellaisella niin kuin energialla ja ajatuksella, että me emme välttämättä ihan itse kuitenkaan kaikkia näitä päätöksiä tee. Tai ne tulee niin suuresta suunnitelmasta, että se on vaan niin. Ja tosiaan halusin Emilistä puhua ja kunnioittaa hänen elämää. Hän oli tosi rakas poika minulle mä en oikeastaan puhu kuolema-sanalla ollenkaan, koska mulle on niin selkeää, että hän on siirtynyt, jatkanut muissa olomuodoissa, muissa ulottuvuuksissa ja hän on käynyt mua moikkaamassa ja hänen kanssaan on ollut yhteys eri pari auttajan kautta. No, sanon heidän nimeltäänkin, koska se on ihan mahtavaa, että heillä on kyky tuoda viestejä tuolta, eli Sari Lehto ja Minna Kokin kautta on saanut olla Emilin lähellä ja keskustellakin, voisi ehkä sanoa näin. Mutta tosiaan myöskin itsellä on se oma suora kokemus Emilin kanssa. Hän tuli halaamaan hautajaispäiväänsä ennen minua ja kertomaan, että hän on aina mun kanssa ja näin se on. Mutta kiitos, että on saanut jakaa tämän. Tähän menikin enemmän aikaa kuin ajattelin. Kiitos. Nyt jatketaan muihin aiheisiin, mitä tähän videolle ajattelin. Ja nyt sitten tosiaan anteeksi nyt. Joo, tosiaan piti vähän yskiä ja juoda vettä välillä. Mulla on tässä ollut tällä viikolla vähän flunssaa, mutta ei anneta sen häiritä. Ääni on vähän matala. Mutta joo, jatkutaan sitten seuraavaan aiheeseen. Eli Plutohan siirtyi marraskuun 19. päivä Vesimieheen ja sitä on nyt tässä astrologisessa maailmassa ainakin odoteltu koko vuosi ja nyt se sitten tapahtui ja varmasti vielä hyvin pitkään tätä tunnustellaan ja katsellaan, mitä se oikeasti tarkoittaa. Ja
mä halusin nyt tämän tähän tuoda, kun tosiaan tuossa 19. päivä en sitten ollut siinä tunnelmissa, että olisin voinut videoita tehdä, niin tää olin siis tämän jo aloittanut silloin tekemään, mutta ei silloin tullut tehtyä. Mutta tosiaan niin uudenlainen psyyken aika on alkanut ihan varmasti. Eli kun Pluto kuvastaa syvimmillään meidän jotain vahvinta voimaa, sitä psykologista ydintämme jollain tavalla meissä. Ja totta kai se on se transformaation planeetta ja se kyky meissä olla niitä, että meillä on se jatkuva uudistumisen kyky meissä itsessämme, ja tietenkin tämmöiset syvät muutokset, niin ne vie aikaa. Ja Plutohan kiertää tämän koko eläinradan 250 vuodessa. Ja se on ollut vuodesta 2008 lähtien täällä Kauriissa, ja ollaan nähty kyllä niin kuin tällaista, jos Kauris edustaa niitä perinteisiä arvoja näin niin kuin lyhyesti sanottuna, niin ollaan nähty monenlaista konfliktia tavallaan. Pluto hakenut sitä niin kuin ydintä sieltä, että mikä siinä niissä perinteisissä asioissa on sellaista, minkä kanssa me voimme jatkaa, ja mikä toisaalta, niin mitä täytyy muuttua. Ja toi hetki, kun Pluto oli tuossa 0 asteessa, niin silloin oli Kuu, Aurinko ja muutkin planeetat oli tällaisissa asetelmissa, ja se Aurinko, Kuu ja Neptunus, tai oikeastaan tarkemmin tämä niin kuin keskitaivaan kohta, Kuu ja Neptunus muodosti tällaisen vesikolmion, vesimerkkien kolmion, ja siellä tuo 27 numero toistuu näissä asteluvuissa, ja matemaattisesti hieno numero, siitä en osaa sanoa enempää, en ole matemaatikko enkä pysty sitä niin kuin hienoutta sillä tavalla tajuamaan, mutta sitä kun katsoin, niin se vaikutti, että se on hieno numero. Se on tasapainon harmonian luku toi 27, ja jos ne laskee yhteen, niin siitähän tulee 9. Eli jollain tavalla ensi vuosi meillä on 9 vuosi, niin me ollaan tämä Pluton siirtymä tossa, niin jo jollain tavalla tätäkin kautta alkoi viemään meitä niihin ensi vuoden energioihin. Ja vesimies on ilmaelementin merkki nimestään huolimatta, eli sehän on veden kantaja, water bearer, ja jotenkin mielenkiintoista, että tämä vesi on niin vahvasti läsnä tässä kartalla, ja ei pelkästään tuon ilmaelementtikolmion kautta, mutta sitten kun katsoin näitä Kalevalan asteroideja, niin siellä on ikään kuin Ahti, joka on niin kuin veden valtias, ja Vellamo, hänen puolisonsa, niin ne on tuolla vahtimassa sekstiilissä toisiinsa nähen ja puolisekstiilissä Plutoon nähen, niin täällä tätä Pluton siirtymää, ja jotenkin mun mielestä tämä niin kuin veden kantamisteema, niin siinä on jotain sellaista, että nyt kun me mennään todellakin hyvin vahvaan ilmaelementin merkkiin, eli ilma kun on mielen toimintaa, tätä niin kuin kaikkea, siihen liittyy just tämä kaikki tietoisuuden laajeminen, tekoäly, kaikki siihen liittyvät niin kuin, mahdollisuudet ja uhkat ja kaikki siltä väliltä, ja ne kombinaatiot ja kaikki, ja kaiken nopeutuminen,
ihan mielettömällä tavalla, niin sitten tämä niinku vesielementti täällä, tai tuo veden kantaminen, niin jotenkin mä oon sitä pohtinut, että onko se sellainen, niin kuin, että kun vesimerkkien ajatellaan, ja nehän liitetään tunteisiin ja siihen, jos on vettä paljon kartalla, niin vesielementtiä paljon kartalla, niin silloin voi ajatella, että henkilö on ehkä hyvin tunteellinen ja niin kuin tunteet vie sitä niin kuin, monia asioita, tai korostuu, ehkä ylikorostuu tai jotain muita ilmenemistapoja, mutta se, että nyt kun tässä tämä vesimies kantaa sitä vettä, niin me jollain tavalla tässä ajassa, jossa ollaan niin isoissa muutoksissa, niin me otetaan ne tunteet ja kannetaan niitä mukanamme. Me niin kuin, me ei suinkaan niin kuin paineta niitä minnekään alle, mutta me ei myöskään anneta niiden viedä tässä hurjassa ajassa meitä niin kuin, liian raskaisiin syövereihin. Joo, jotain tämän tyyppistä mä oon miettinyt ja tää tosiaan tää Pluton vesimiehen aika, niin varmasti vielä useaan kertaan tässä sitä pohditaan ja on monet astrologit ympäri maailmaa, siitä on paljon sanottu ja näin poispäin, niin siitä varmasti jossain jo kohtaa jatketaan. Tämä hassu lusikka ja vesiputous täällä, niin mä tein, mulla rupesi pyöriin päässä, että hetkinen, että mä oon siis aina ollut tämmönen harrastelija, maalailija ja piirtäjä ja sitten mä rupesin muistelemaan, että mulla oli joskus tuolla niinku 2000-luvun alussa, niin oli sellainen hassu mielikuva tuli, että mä piirsin sellaista, niinku, että lusikasta, taivaasta niinku, tulee käsi, jolla on lusikka kädessä ja se kaataa vettä tänne niinku maapallolle. No nyt mä en löytänyt sitä kuvaa tähän videolle, mutta muistelen, että se oli jotain tämän tyyppinen ja se taisi olla vuosi 2006, kun mä oon sitä piirtänyt, niin mä jotenkin vaan jostain syystä halusin sen tuoda tähän, kun mä ajattelin, että okei, 2006, siitä on niin kuin melkein 20 vuotta aikaa, niin on niin mielenkiintoista, että miten meidän tuolla alitajunnassa noita viestejä tulee hyvin pitkältä aikaa, kun mä niin kuin liitän tuon nyt tosiaankin vahvasti tähän vesimiehen ajan alkuun, sanotaanko nyt näin. Jes, mennään tästä teemasta eteenpäin. Hypätään Kalevalan teemoihin ja vähän taustataan tätä, että miksi mä nyt näitä tuon tässä esiin. Elikkä oikeastaan löysin nämä Kalevalan mukaan nimetyt asteroidit tuossa tämän vuoden alussa helmikuussa ja sen johdosta sitten Sari-lehdon kanssa tehtiin se video Kalevalan avaimet ja sitä voi käydä katsoa, jos ei ole katsonut sitä, niin vähän tulee taustoja tähän, mutta niitä on asteroideja tosiaan 14, jotka on nimetty Kalevalan mukaan ja ne on löydetty, suomalaiset tähtitieteilijät on ne löytänyt vuosina 36 ja 42 ja nämä asteroidit, näitähän ei ole niin kuin tietääkseni astrologiassa tutkittu tai näiden tulkintoja ei ole tehty asteroidithan nämä on sellaisia asteroideja, muistaakseni kaikki, jotka on tuolla Marsin ja Jupiterin välisellä niin kuin tavallaan perinteisellä asteroidivyöhykkeellä ja asteroideja on en nyt tiedä sanonko oikeita kymmeniä tuhansia, onko satoja tuhansia, mutta joka tapauksessa niitä on ihan hillittömästi ja niin kuin tuhansittain niitä on myöskin nimetty, mutta ei suinkaan kaikkia mä jotenkin
jollain tavalla tässä uuden ajan hengessä myöskin haluan niin kuin lähteä katsoa, kun näiden asteroiden ajatellaan ehkä olevan jossain määrin sellaisia tavallaan seuraavia oktaaveja tai seuraavia steppejä meidän niin kuin siinä mielen toiminnoissa, ja jotenkin kun meidän on nyt hyvinkin vahvasti syytä nousta tietyllä tapaa ikään kuin tämän päivän maapallon uutisvirran ja tapahtumien yläpuolelle ja niin kuin katsoa hyvin paljon isommasta perspektiivistä ja ehkä henkisestä perspektiivistä ja ehkä myöskin siitä näkökulmasta haluan näiden tulkintaa lähteä niin kuin, ehkä niin kuin opettelemaan ja yhdessä katsomaan, että mehän luodaan meidän ajatuksilla maailmaa henkilökohtaisesti ja kollektiivisesti. Ja jos näiden Kalevalan niin kuin sen koko Kalevalan tekstien ja Kalevalan tekstien, sen runouden, kansanrunouden, mikä on kulkenut suusta suuhun ja sitten koottu tekstiksi, niin senhän voi ajatella, että se on nyt mulla katkee ajatus, pikku hetki. Joo, nyt mä jatkan tästä. Mä pidin pienen paussin, kun mä yritin myöskin tästä teknisesti säätää asioita, mutta samalla sitten unohdin ihan täysin, tai mun ajatus katkesi ihan täysin, mutta ehkä se oli jotenkin menossakin vähän jumiin, mutta tämän sivun tarkoitus on se, että tosiaan kun näitä ei ole näitä asteroidien merkityksiä sillä tavalla tulkittu ja mitä nämä oikeasti ilmentää, että se ehkä mitä mä yritin tuossa aikaisemmin sanoa, niin on se, että kun nämä meidän perinteiset planeetat kuvastaa niin tätä meidän maailmaa, missä me eletään täällä niin sanotusti fyysisesti, ja kun meidän on vähän niin kuin hypättävä sen yläpuolelle ja katsottava meidän tavallaan niin kuin, miten mä nyt sanoisin, mielen mahdollisuuksia ja ulottuvuuksia ylemmältä tasolta, niin nämä niin kuin Kalevalan asteroidit voi olla se yksi tapa katsoa tätä astrologisesti tätä meidän ajan niin kuin tunnelmia. Tosiaan niin tämä on nyt vähän tällainen kokeellinen, ja oikeastaan haluaisinkin mielellään kuulla kommentteja teiltä, ketkä katselette tätä videoa ja mitä ajatuksia herää näihin liittyen, miten olen tässä nyt vähän niin kuin miettinyt, että mitä nämä niin kuin tarkoittaa, tai ei tässä nyt ihan kovin pitkälle päästy, että ihan olen koonnut tähän, että mitä nämä nyt, niin kuin, mikä näiden hahmojen rooli on siellä Kalevalan tarustossa ja mitä ehkä muuten niin kuin sieltä löytyy teemaksi. Eli tämä Kalevala itsessään niin on Kalevalan jälkeläisten kansakunta, ja Kaleva ajatellaan olla tämmöinen alkujättiläinen, ja joidenkin lähteiden mukaan se liittyy vahvasti Siriukseen ja Orioniin. Täällä on muuten nämä numerot näistä asteroideista, että jos joku haluaa katsoa esimerkiksi ainakin tuolta astro.com Astrodienst-sivuilta pystyy näitä kaikkia asteroideja hakemaan siihen kartalle. Eli tosiaan tässä nämä on nyt jotenkin ihan satunnaisesta ja vähän oudoskin järjestyksessä, mutta tosiaan käydään nämä läpi, ja mä oon tänne laittanut vähän näitä elementtejä, että jos ajattelee, että haluaa tällaista niin kuin tulkintaa ruveta miettimään myöskin niin kuin elementtien kautta, niin näistä kanssa mielellään kuulen jotain kommentteja. Eli tämä on tosiaan tällaista, mitä haluaisin
ruveta jatkossa vähän enemmänkin tutkimaan, että mitä nämä tuo tullessaan meille, nämä asteroidien, miten ne kartalla kun ne näkyy, niin mitä ne niin kuin oikeasti tarkoittaa. Ja yhdessä me varmasti sitä voidaan lähteä rakentamaan. Ja nyt kun olen tässä syksyllä tehnyt esimerkiksi ihmisten karttoja ja ensisijaisesti tietysti katsonut näitä galaktisia linjauksia, mutta sitten aina milloin intuitio on niin sanonut, niin katsonut myöskin näitä Kalevalan asteroidien sijainteja. Ja kyllä ne jotenkin niin kuin aina tuo siihen kokonaisuuteen lisää ja vahvistaa jotain tunnelmia. Niin näissä on kyllä ehdottomasti jotain sellaista, mitä kannattaa tutkia. Joo, mutta tosiaan, eli Tapiohan on metsänvaltias, metsän eläinten vartija ja Mielikin puoliso, Ukko on ylijumala, ilman kaiken kannattaja, Sampo, kaiken hyvän jauhaja, ihmemylly, myllynomainen rotaatiokone, joka toimii kosmisella tasolla taivaan tähtikuvioita pyörittäen. Eli jotenkin Sampo on joku se mekanismi, joka niin kuin pyörittää tätä kaikkea. En tiedä, mielenkiintoinen toi Sampo on. No Väinö on tämä koko Kalevala-taruston niin kuin sankari, se tietäjä. Ehkä puolijumalaksi tuolla niin kuin se ehkä nähdään, tarinan kuljettaja ja jatkaja. Joku sellainen, joka haluaa ehdottomasti, että joku syvä perimätieto jatkaa niin kuin kulkuaan ihmisten keskuudessa. Syntynyt ehkä ennen ajan alkamista. No sitten Ilmari, ilmanvaltias, tai Ilmari on se seppä, joka takoo sitä Sampoa. Tuulen jumaluus. No sitten Mielikki on metsän hengetär. Tapion puoliso. Ja Tuulikki ja Tellervo on Tapion ja Mielekin tyttäriä. No Ahti on vedenvaltias ja Vellamon puoliso. Ja sitten tämä Ikuturso, hassu nimikin, niin merihirviö, alkuhirviö. Ja mä jotenkin itse ajattelen, että se on skandinaavinen vastine lohikäärmeistä, mikä lohikäärmeen rikkeää tosi vahvasti tietysti täällä kiinalaisen horoskoopin lohikäärmeen vuodena. Muutenkin ollut todella vahvana nousussa, eli tää on jotenkin mä liitän sen siihen energiaan vahvasti. No sitten Pohjola on paikka, ikikylmä, paha paikka. Tai sitten se on sekä että myöskin Pohjan tähden alla sijaitseva paikka, jossa Sampo kannattelee taivaan kantta. Ja sitten Louhi, Pohjolan emäntä, Pohjan akka. Tämmöinen myyttistä noitaa edustava, pelätty feminiininen voima, mikä on monissa mytologioissa kyllä olemassa. No sitten on tämä Vellamo, vedenvaltiatar, veden emo, Ahdin puoliso. Joo, mulla on näköjään meinaa yskyttää kovasti tää ja kurkkuun ottaa, mutta ei se mitään, jatketaan. Eli tosiaan Kalevalassahan on paljon muitakin hahmoja, eli ei suinkaan kaikkia ole nimetty, tai kaikista ei löydy asteroidia. Ja yksi niistä on Antero Vipunen, joka on käsittääkseni se tyyppi, jolta Väinämöinenkin lähtee kysymään apua. Tosiaan tämmöistä tietoa Wikipediasta löytyy, että se on tämmöinen saamelainen tietäjä, ikämieli. Ja sen saamen kielessä kutsuttu Akmeeliksi tai Antereuks. Hän halusin nostaa esiin ja kohta se selviää, miksi halusin nostaa sen esiin. Joo, eli lähdetään katsoa nyt sitten silleen, miten mä tätä pari viikkoa sitten oli tämä uuden kuun päivä 1.12. Ja nämä nyt niin kuin voimakkaita siinä mielessä ajateltu olevan myöskin just se, että nämä on ensimmäinen uusi kuu sen jälkeen, kun Pluto siirtyi Vesimieheen ja silloin
siinä on niin kuin hyvin voimakas lataus siihen uuden ajan, uusien intentioiden alkuun. Mä oon nyt tosiaan tässä keskittyy tänne, olen ottanut vaan auringon ja kuun sijainnin. Ja sitten on nämä 14 asteroidia tänne paikannettu. Ja sitten tämä Atlantis kulkee, mulla on aina näiden niin kuin Kalevala-asteroidien mukana, eli ne liittyy jotenkin hyvin vahvasti toisiinsa. Ja tässä nyt on muutamia näitä merkannut tähän näitä galaktisia linjauksia tuolla on Askendentilla, eli se hetki, kun niin kuin tavallaan se taivaanrannan hetki, niin siellä on Alpha Centauri ja toisella puolella Descendentillä on Pleiadien Alkyon. Ja Ikuturso, joka itse asiassa yhtymässä tuohon Neptunus on juurikin tuossa samassa kohtaa, tai vähän parin asteen päässä tässä uuden kuun päivässä, niin siellä on Markka-tähti Pegasus-tähdistöstä, ja täällä ukko on linjautuneena Regulukseen. Ja jos nyt sitten tähän on koonnut, että mitä ne uuden kuun energiat siinä näiden Kalevala-asteroidien näkökulmasta voisi niinku tarkoittaa. Ja tämä on tosi tällaista niinku intuitiivista ja kokeilevaa, miten nämä mulle täältä niinku nousee. Ja niinku, se, että tosiaan me luodaan kaikella tavalla tätä meidän maailmaa, niin kuin sanoin tuossa jo aikaisemmin, että niin kuin se, että me tunnustellaan ja kokeillaan näitä asioita, niin on varmaan yksi sellainen teema, mikä tässä jatkuu tulevaisuudessa voimakkaasti enemmänkin. Käydään vähän läpi näitä. Eli tosiaan tämä uusi kuu, kun aurinko ja kuu on uuden kuun hetkessä, niin ihan yhtymässä, ja se oli tuossa Jousimien 9. asteessa. Ja Antaarekseen, eli Antares on hyvin voimakas tällainen portaali, ja nyt tässä sanon, eli kun toin ton Antero Vipusen, joka on se Kalevalan mystinen tietäjä, jota haetaan maan sisästä ja haetaan sieltä täältä, niin mun jotenkin tuli yhtymään, että hetkinen, Antares, tässä on jotain kuulostaa samalta, mutta joo, tää nyt tällaisena heittona, että miltä se teille kuulostaa, että mitä se sitten tarkoittaisi, että onko se Antero, sen tulee tuolta ulottuvuuksista aina antaa meille viestejä. Ja viittaus tavallaan siihen, että silloin kun on auki ne kanavat muihin ulottuvuuksiin, niin me saadaan niitä viestejä. Mutta joka tapauksessa joo, toi Antares on se meidän galaksin portaali, mitä kautta tänne kuljetaan, ja sieltä nyt virtaa ja virtasi tässä uuden kuun hetkessä tosi paljon uutta, jotain aivan uudenlaista energia-sanaa jotenkin täysin sitä käytetään joka paikassa, ja se, mitä kaikkea se tarkoittaakaan, mutta se on jotenkin hyvä sana, kun parempaakaan on vielä löytynyt. Mutta joo, uudet energiat virtaa tänne, eli hillitön vahva intentio siihen uuteen inspiraatioon ja paloon. Ja kyllä mä niin kuin jotenkin sen tässä viimeisen parin viikon aikana itsessänikin tuntenut sen uuden värähtelyn jollain hyvin voimakkaalla tavalla ja nähnyt sen jollain tavalla, jos jotenkin niin kuin, mitä nyt seurannut sitten ihmisten postauksia tai jotain, niin kyllä se värähtely on ollut voimakas siinä hetkessä. Tosiaan sitten tämä askendentti, eli nousumerkki, siellä oli se Alpha Centauri. Mä en viitti hyppää se edellisen sivun kuvan kanssa, kun sitten menee ihan hyppelyksi tämä. Mutta tosiaan niin siihen tämä Alpha Centauri-tähdistys, tai tähän Alpha Centauriin tässä niin kuin galaktisen astrologian puitteissa, niin liitetään muun muassa
telos, eli maan sisällä asuvaan, nyt pakka sanon sivilisaatioon, ja mulla on ymmärrys, että se on niin kuin Atlantiksen jälkeen siirtynyt sinne, ja se on siinä nousumerkin kohdalla, niin mä nyt näen jotenkin sen, että sieltä alkaa nyt nousee ne energiat ja ne tyypit ja mitä se tarkoittaakaan. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta tää mulle niinku tulee tästä vahva tunnelma. Tai jotain sellaista, että me katsotaan, kun se Askendenttihan kuvaa aina sitä, että me katsotaan, tai se, niin kuin, miten me katsotaan maailmaa, miten maailma katsoo meitä, niin se joku vahva niin kuin lataus siihen, että nyt katsotaan sieltä syvältä sisältä asti. No siellä Descendentillä on Pleiadien alkuoni, joka Descendentti, kun on se, niin kuin, mä nyt kuvaan sitä jotenkin aina minä suhteessa muihin, eli jotenkin sitä meidän niin kuin, suhdetta noihin meidän galaktisiin ystäviin, ja Pleiadit on niin kuin meidän serkkuja, niin siinä on jotenkin semmoinen vahva niin kuin meidän friendit tyyppinen asetelma. No sitten Tapio ja Ahti. Tapio metsänvaltias, Ahti merenvaltias, ne oli siinä nelosasteessa Kaureissa. Ja mulle tulee sitten semmoinen ajatus, että ne rakentaa uutta maapalloa veden ja niin kuin meren ja kaiken niin kuin faunan niin kuin valtiat niin yhdessä tuovat uutta maapalloa rakentamaan. Ja siellä on Paavo-konstellaatio, niin kuin tähtikonstellaatio, ja Pavo, siis mä sanoin Paavo, ei se toi mun mielestä hassu, kun se jotenkin itselle vaan tulee Paavo-sana, kun se ei toi Pavo meinaa niin kuin asettua suuhun, mutta siis tosiaan se niin kuin, sen etymologia tai niin kuin joillain kielillä se merkitsee riikinkukkoa, ja riikinkukkohan, se rääkäsy on ihan kauhean kuulonen, ja mä oon nyt kirjoittanut tähän, se riikinkukko rääkäsy saattaa pelästyttää äkillisyydellään ja sillä kontrastilla siihen, miten upean näköinen se riikinkukko on, ja sitten sieltä tuleekin semmoinen hirveä ääni. Ja jotenkin mä liitän sen nyt siihen, että tosiaan meidän on muistettava tämä meidän upea, kaunis, mahtava äitimaa, planeetta, ja ollaan kuultava ne karmuttavat rääkäsyt, mitä se päästelee, kun se vaatii tietyllä tapaa omia oikeuksiaan. No sitten tämä ukko on siellä kakkosasteessa Neitsyessä yhtymässä Regulukseen, ja Regulus on yksi näistä 4 kuninkaallisesta tähdestä, taivaanvahdeista, ja mulle se niinku tuo sen ajatuksen, että meille taivas aukenee, tai taivas aukeni, ja tuo tätä Regulukseen myöskin liitettyä niinku keijukas haltijaenergioita ihan meidän arkiseen käyttöön ja meidän palvelukseen. No sitten Kalevala on yhtymässä Vegaan ja oppositiossa Siriukseen. Ja mulle se nyt jotenkin tarkoittaa, että se alleviivaa tätä Kalevalan yhteyttä meidän muinaisiin maan ja niin kuin meidän galaktisiin juuriin. Ja Lyran se Vega-sivilisaatiohan oli se vahvasti niin kuin feminiininen alkukoti, ja sieltä on lähtenyt niin kuin hyvin vahvasti kaikki henkiset harjoitukset, niin kuin mitä meillä kautta maailman historiaan tuhansien vuosien ajan on maapallollekin niin kuin traditioita muodostunut. Ja tosiaan se Sirius siellä sitten, Siriuksillahan on myöskin nämä mysteerikoulut, ja siellä sitten kaikenlaisia kehollista parantamista on harjoitettu, niin sieltä tulee sitä hyvinvoivaa energiaa. No sitten Vellamo, tämä veden valtiatar on yhtymässä Fomalhauttiin, joka on myös yksi näistä kuninkaallisista tähdistä, niin
siihen mä niin kuin liitän vahvasti sen, että nämä vedenhengittäjät korostavat tätä veden tajanomaisuutta ja kaikkialle ulottuvaa voimaa, kaiken läpäisevää henkeä. Eli niin kuin kaikki, mitä Johanna Blomqvist kirjoittanut sen upean kirjan siitä mitä hän on tutkinut veden ominaisuuksia kaikki niin kuin tieteellisesti ja kaikilla tavoin. Ja se on jotain ihan, että se veden ymmärrys lisääntyy niin kuin nyt jotenkin ihan upealla tavalla. No sitten Ikuturso yhtymässä Markapa Pegasukseen ja samoin siihen Neptunukseen siellä kalojen merkissä, niin tähän Markapaan yhdistetään tietyllä tapaa semmoiset niin kuin raivon ja vihan tunteiden käsittely tai holtittomuus tai joku tällainen. Jos nyt ajattelee, että toi Ikutursokin, jos ajattelee, että se niin kuin kuvastaa tällaista jotain sitä lohikäärmeen myyttisenergiaa, jotain hyvin alkukantaista, hyvin ikiaikaista, niin meissä kaikissa on syvällä monenlaisia tunteuksia. Me varmasti vihaa, raivoo, kaikenlaista niin kuin syvää tunnetta, niin mitä niin kuin on noussut pintaan ja pitää nousta pintaan, niin jotenkin tähän tulee se, että meillä on niin kuin herkkyyttä ja kykyä käsitellä niitä ja niin kuin antaa ne purkautua, mutta ilman, että ne niin kuin luo tuhoa tai luo niin kuin, miten mä sanoisin, että niin kuin niiden kuuluu päästä tiettyjen energioiden ylös ja läpi ja niin kuin, vapaaksi, mutta se, että miten se tapahtuu, niin siihen meillä on kyllä mahdollisuus vaikuttaa. No sitten Tellervo, joka tosiaan oli näitä niin kuin metsän tyttäriä, niin on yhtymässä tähän Isaariin vaan merkeissä. Ja tämä Isaara on vähän tämmöisen tummien energioiden, se on siis Boots-tähdistö. Boots-tähdistön sinne Arcturus myöskin kuuluu Boots-tähdistöön, mutta tämä Isaarin energia on jotain siellä just sellaista niin kuin, myöskin ehkä tulee nämä niin kuin lohikäärme-energiat ja niin kuin sellaista niin kuin hyvin syvää, tummaa energiaa, niin jotenkin tämä niin kuin metsän tytär ja niin kuin se semmoinen, täällä tulee nämä niin kuin samanistiset jotenkin vipat läpi, että me päästään sen verhon läpi sitä kautta, kun me antaudutaan shamanismin, jonkunlaisen shamanismin, semmoisen alkemian vietäväksi. No sitten täällä on Sampo, se ihmekone, on yhtymässä Akruuhun. Akruu on eteläisellä taivaalla tai eteläisellä pallonpuoliskolla näkyvä tällainen etelän ristiksi, sanotaan se tähtikuvio. Ja siitä nyt jotenkin tuli se, että nämä ihmeet, mitä Sampo takoo, niin ne tapahtuu risteyksissä. Semmoisissa kohtaa, missä polariteetit yhdistyy. Ja tavallaan se kosmos, tämä ihmekone, missä me ollaan osana, mikä tämä syklien järkyttävän iso muutosvaihe meillä on nyt meneillään, niin se tuo mahdollisuudet näihin ihmeisiin. No sitten siellä on louhi yhtymässä Spikaan vaanmerkissä, ja louhihan oli se feminiini paha akka, kaiken pahan alku, ja toi niinku noitatrauma-teema on tässä niinku kansainvälisen galaktisen astrologian piirissä ollut jollain tavalla tässä esille, ja siitä voisi varmaan paljonkin puhua, mutta nyt tässä sen hyvin menen vaan eteenpäin sillä, että tosiaan Spika on hyvin korkeavärähteistä energiaa. Siellä on ykseyden
kokemus hyvin vahva, niin se niin kuin noitotraumasta pääseminen niin kollektiivisesti ja yksilötasolla, niin se on mahdollista. No sitten siellä on Tuulikki yhtymässä supergalaktiseen keskukseen, eli yhteen näistä kosmisista keskuksista, musto aukko. Ja yksinkertaisuudessaan niin metsä, luonto, sitä kautta meillä on aina se mahdollisuus saada se yhteys korkeampaan minämme. No Mielikki, Väinö, Pohjola, Ilmari, siellä ei ollut yhtymälinjauksia ja mä en nyt lähtenyt katsoa muita kuin yhtymiä tässä kohtaa, niin jätetään se tähän tämä. Mutta tosiaan mahtavat oli parin viikon takaiset ja niin kuin mä jotenkin ajattelen, että mehän ollaan jatkuvasti, meillä on näitä päiviä ja meillä on niin massiivisesti astrologisesti tämä aika, että meillä on hillittömästi uusia. Tai tuntuu, että tämä niinku on ihan jatkuvaa, että voisi koko ajan katsoa niinku ja tulkita tuolta, niinku, ja jokaisesta päivästä löytyy ihan mielettömiä yhteyksiä ja ajatuksia, ja nämä elää meissä, vaikka se uuden kuun päivä on mennyt, mutta joo, kannattaa tunnustella, mitä ajatuksia herättää. No sitten tällaisen otin tähän kohtaan, eli täällä on nyt täällä ulommalla on näitä kiintotähtiä ja nämä on ne 65-64 kiintotähteä, mitä galaktisessa astrologiassa niin kuin, otetaan se raportti ja nämä on ne keskeiset, mitä tutkitaan ja nämä kyllä niin kuin, hyvin useimmilla niin kertoo siitä sielun matkoista tuolla niin kuin galaktisissa ulottuvuuksista. Niin kuin hyvin paljon sieltä nousee juurikin nämä esiin ne asettuu tällä tavalla tänne eläinradalle ja mun mielestä tässä on vaan niin kuin, tämän halusin jotenkin sitä tätä pohdiskelua, eli vesimies ja leijona, niin niiden alueella ei ole näitä kiintotähtiä. Tuolla juurikin niin kuin siellä päissä on, mutta ei sitten näiden merkkien sisällä tavallaan. Ja tämä on jotenkin tosi mielenkiintoista, että totta kai siis tuolla on tähtiä niin kuin ihan julmettu se universumi täynnä, mutta kun sehän on ihan selvää, että niin kuin, että ne tähdistöt ja ne mitä täällä meille nyt nousee, niin on niitä, joilla on se merkitys meille nyt tässä ajassa ihmiskunnalle. Meidän täytyy näistä tietää jostain syystä tai monestakin syystä. Mutta sitten tällä alueella ei ole. Ja kun kuitenkin tämä vesimies, leijona, tavallaan arkkityyppi, polariteettipari on nyt hyvin voimakkaasti läsnä, kun meillä Pluto juuri siirtyi tänne vesimiehen aikaan. Ja totta kai ne aina vaikuttaa tänne toisellekin puolelle. Eli nyt tämä on siis uuden kuun kartta, juurikin tämä 1.12, niin täällähän ei nyt ollut niin kuin vesimiehessä muita planeettoja. Ja täällä leijonassa oli Mars ja Ukko ja Väinö ja Pohjola. Eli se oli muutenkin niin kuin täällä niin kuin meidän aurinkokunnankin sisällä niin oli hyvin tyhjää täällä. Et jotenkin tässä on jotain semmoista, mitä pitää tutkia. Joo, mennään eteenpäin. Mulla alkaa olla näköjään kohta tunti täynnä tästä niin en nyt ihan älyttömän pitkää videota halua tehdä, että jaksaa katsoa, mutta näitähän voi katsoa pätkissä tai nopeutettuna. Joo, siirrytään tähän päivään. Eli tänään meillä on täysikuu ja tämäkin on nyt ensimmäinen täysikuu sen jälkeen, kun Pluto siirtyi vesimieheen. Ja siinä on jotain sellaista taikaa tavallaan, että niinku, tässä uuden psyyken ajassa niin nyt sitten on tämä niinku, no täysikuu on se semmoinen niinku, miten mä nyt sanoisin, meillä on niinku kuukauden välein tämä hetki, kun kaikki tavallaan tulee päätökseen ja sitten taas alkaa se huomen tai siitä taas jatkuu taas siihen, niin kuin, että
että mennään kohti sitä uutta kuutta ja tyhjenevää ja vähenevää kuutta. Tämä jatkuva syklisyys tässä me niin kuin jotain ollaan saatu päätökseen. Tässä hetkessä, tähän siis oli Suomessa 11.01, tänään mä vähän myöhemmin iltapäivällä tätä nauhoittelen, mutta tosiaan täällä aurinko ja kuu on silloin aina vastakkaisella puolella eläinrataa. Aurinko käärmeenkantajan tähtikuvion kohdalla, ja sehän on se niin sanotusti joskus ajateltu, tai joidenkin ajattelee olevan se 13 merkki, mutta tosiaan Opicius tai Opicius, miten se äänetäänkään, mutta käärmeenkantaja oli aurinko siellä. Ja sitten taas kuu Orionin vyön keskimmäisen, niin kuin voimakkaimmin tuon Orionin vyön keskimmäisen allilaamin kohdalla. Sitten täällä on Lilithin kuva, eli niin kuin, tästä mulle tulee nyt tällainen niin kuin iso vahva teema jotenkin tähän täysikuuhun, että tämmöinen Marcus Manilius, joku Rooman aikainen astrologi, tieteilijä, mitä kaikkea hän olikaan, niin on tämmöisen runon kirjoittanut ja niin kuin tavallaan näkee tämän käärmeenkantajan sellaiseksi niin kuin, mahtavaksi tyypiksi, jolla on kyky, taito kantaa käärmeitä sillain, että ne ei vahingoita, vaikka niissä olisi kuinka pahat myrkyt sisällä. Ja sitten taas kun tämä Orion, johon liitetään niin vahvasti, mä en edes yritä nyt kaikkea, mitä Orioniin liitetään, niin tuoda tähän, mutta se symboliikka Orionista tässä ajassa on niin vahva täällä meidän maapallolla. Kaikki se, mitä Orionin aika, niin kuin, tai millä tavalla eri kulttuureissa Orioni ja tämä tähtikuvio on niin kuin mitä kaikkea se on merkinnyt, niin sillä on hillitön niin kuin moninaisia merkityksiä, niin jotenkin mä nyt tästä sellaisen tulkinnan, tai mulle tulee sellainen olo, että nämä molemmat on läsnä. Tämä käärmeenkantaja, eli me ihmisinä, me voidaan kantaa tällaista myrkyllistä käärmettä, ja me ei vahingoiduta, ja meillä on tämä Orionin niin kuin, meidän kaikkien jossain hyvin syvän alitajunnan kerroksissa oleva niin kuin, ne teemat ja ehkä ne traumat ja asiat niin on siinä kanssa läsnä, ja ne nyt jotenkin alkaa olla kulminoitumassa loppuunsa. Joo. Ja tosiaan tämä Lilith, joka kans on käärmeen kanssa tekemisissä, ja Lilithinkinhän liittyy hyvin paljon kaikenlaista teemaa, johon nyt en tarkemmin, mutta sitä voi jokainen itse tutkia ja miettiä sitä, mutta tosiaan ehkä nyt sen tässä mainitsen, että sehän nyt ajatellaan monistikin, että Lilith oli se Aatamin ensimmäinen vaimo, mutta hän ei suostunut siihen, että hän olisi Aatamin alamainen, ja sehän sitten nähdään Lilith pahana kaiken pahan feminiinisen pahuuden tuojana, niin joo, mutta eipä siitä. Mennään sitten katsoa tätä tämän päivän täydenkuun energioita näissä Kalevalan asteroidien ja kiintotähtien yhteislinjauksissa, ja katsotaan vähän näitä mun muistiinpanojakin, mitä olen täältä ajatellut puhua. Eli tosiaan niin
täällä on 23-53 asteissa on kuu ja aurinko. Ja täällä nyt sitten nämä asteroidit aseteltuna tänne. Meillä on täällä nousumerkin kohdalla Lyran Vega. Siitä kyllä jotenkin tulee se niin kuin, jos Lyra ajatellaan, että se on meidän alkukotia jollain tavalla ja samalla lailla kuin täällä tämä Kalevala on linjauksessa tähän Lyran nebulaan, eli nebula on jo sammunut tähti ja jotenkin se teema tässä on vahvasti läsnä tämä niin kuin paluu alkuun tai uuteen alkuun ja portaali uusiin tai eri ulottuvuuksiin. Nebulat on aina portaaleja ja jotenkin toi Lyran Vegan feminiini energia tässä niin kuin päivässä, niin siihen tulee joku sellainen uuden alku ja feminiinin energian jollain tavalla uudenlainen läsnäolo. Ja tietenkin aina feminiini ja maskuliini tasapaino. Ja nämä lyyralaisetkin siihen niin kuin se tasapainon löytyminen feminiinin ja maskuliinin välillä on kaikissa näissä sivilisaatioissa niin kuin, ja etenkin just Vega Lyran niin kuin siinä polariteetti tarinassa, niin juuri tämä feminiini maskuliini on ollut se keskeinen polariteettipari. Mutta heidän sivilisaatio on käynyt sen läpi ja meidän aika on nytten. No sitten täällä on Väinö on linjassa Hydra-tähdistön Alphadiin, ja Hydrakinhan on sellainen pitkä tähdistö, mikä on pitkä käärme tai joki. No käärmeeksi ehkä eniten ajatellaan sen niin kuin liittyvän. Mä jotenkin niin kuin, mulla tuli tällainen niin kuin ajatus, että okei, tämä Hydra ja Alphard liitetään niiden niin kuin monella tapaa tämä niin kuin galaktinen perimä ja sitten myöskin monestihan nämä galaktiset tarinat niin sanotusti, niin niissä on sellaiset yhtymäkohdat maan elämien, maan historian tarinoihin ja tämä Hydra liitetään vahvasti tällaisen niin kuin graalin maljan metsästykseen ja tavallaan just se, että mikä se graalin malja sitten on, niin sehän graalin malja on meissä kaikissa itsessämme, se löytyy se kaikki täältä meiltä sisältämme. Tästä mulla tulee sellainen fiilis, että tämä Väinö, joka jos on, ajatellaan olevan se niin kuin Kalevalassa se tarinankertoja, niin mulle tulee tästä sellainen olo, että meidän täytyy kaikki olla niitä tarinankertoja. Me jatketaan sitä, mitä meidän kuuluu niin kuin viestiä. Me tuodaan sitä tärkeää tietoa, mikä täytyy nyt tähän aikaan tuoda kukin tykönämme niin sanotusti. Joo, no sitten täältä niin tää Louhi ja samoin myöskin Atlantis. Atlantiksen aika jotenkin on nyt vahvasti ihmisten muistoihin tullut ja itsellä myös. Ja täällä on nyt Louhi ja tämä Atlantis linjautuneena Arcturuksen energioihin. Ja niin kuin puhuin, että tämä niin kuin, tai otin tuon Lilithin tähän mukaan, niin mä en tosiaan muutoin näitä perinteisiä planeettoja täällä käy läpi, mutta tässä tämän päivän kartallahan tämä Black Moon Lilith, eli tämmöinen laskennallinen kuun varjopiste, on tarkalleen oppositios Kiironiin, eli juurikin tämä noitatrauma-teema niin tässä tulee, ja nyt kun tämä Louhi on tähän Arcturukseen linjautuneena, niin
kyllähän se jotenkin ihan mielettömällä tavalla kuvaa tätä, miten mä nyt sanoisin, se ei pelkästään niin kuin noita trauma niin kuin feminiinien noitoja, vaan kaiken sen mikä trauma, mikä meillä on sitten tässä elämässä mies tai nainen, niin sen teeman ympärillä, että me ollaan tietäjiä, me ollaan samaaneja, me ollaan niin kuin kaikki, meillä on kaikilla kyky olla alkemisteja ja niin kuin murtautua läpi asioista niin, ja käyttää tietyllä tapaa meidän mielen ja energian kykyä monenlaisiin asioihin, niin ja Atlantiksen aikanahan tämä niin kuin teema käsittääkseni on ollut hyvin vahva, että siellä on niin kuin henkistä teknologiaa ja ns. Perinteistä teknologiaa, niin molemmissa on menty johonkin ihan väärään suuntaan sitten lopulta. Niin nyt sen on niin kuin aika niin kuin parantua ja tämä Arcturus, joka sieltä tulee niin vahva se semmoinen rakkaudellinen korkeavärähteinen energia meitä auttamaan tässä asiassa ja Arcturus energia myöskin kun tämä louhi, jos ajatellaan niin tämä feminiinin seksuaalisuuteen liittyvä niin hillitön alaspainaminen, naisen seksuaalista tai feminiiniseksuaalisuuden alaspainaminen, niin senkin niin kuin eheyttäminen, ylipäänsä seksuaalisuuteen liitettävien niin kuin tapujen tai kaikenlainen eheyttäminen, niin se vapauttaa ne ääripään niin kuin negatiiviset esiintymätkin, mitä maapallolla on maailman sivu tapahtunut, kaikenlaista hyväksikäyttöä, niin siitä meillä on myöskin mahdollisuus vapautua. Onpas täällä voimakkaita juttuja, täytyy oikein hengähtää välillä. Eli se mitä mulle tästä vielä kartasta, että kaikkiin ei suinkaan ollut linjauksia, niin kuin yhtymälinjauksia, enkä niin kuin sitten muita halunnut ottaa, ettei paisu ihan mahdottomaksi tämä. Mutta siis se mitä täältä vielä nousee myöskin, eli Beta-kenttauri Hadar, joka on täällä linjautuneena Ilmariin, ja jos ajatellaan, että se Ilmari on niin kuin ilman, eli mielen taikoja, meidän mielen kyky, tai se, että me luodaan meidän mielellämme, ja se, että tänne tulee nyt ihan mieletön tämä niin kuin rakkaudellinen Hadarin täysin, mikä tämä on tämä ehdottoman rakkauden, ilman ehtoja olevan rakkauden, mutta mikä se saa, unconditional love. Meillä on se mahdollisuus sellaisella sellaisen niin kuin suodattimen läpi katsoa kaikkea. Se on meille annettu tähän hetkeen. Ja no sitten täällähän on upeasti, tämä on niin kuin mieletöntä, kun mä tutkailen tätä karttaa ja tajusin, että hetkinen. Eli täällä on tämä mielikki, joka on tosiaan ton Tapion puoliso ja metsän valtiatar niin on yhtymässä Andromedan Almahiin ja Andromeda, joka on sitä ihanaa vapauttavaa energiaa, meidän niin kuin teemana, meidän metsien, meidän luonnon, meidän maapallon kaikkien vapauttaminen siihen arvoonsa, mikä heille kuuluu. Ja sitten kun katsoo, että kun mä tajusin, että ei hetkinen, täällähän on tosiaan Tellervo ja Tuulikki, jotka on niitä metsän tyttäriä, niin molempiin niistä on yhtymässä tämä joku, tai kaksi näistä
kosmisista keskuksista, eli supergalaktinen keskus, joka on se toiseksi meitä lähin, ja sitten taas Shapley, joka on kaikkein kauin, ja nämä kosmiset keskuksethan on sellaisia, jotka syöttää meille sitä lähteen energiaa, mitä kautta meidän on upea mahdollisuus päästä yhteyteen korkeimpaan minämme, ja sellaista suodattamatonta ja leipelöimätöntä, täysin sellaista kaikesta tämän maapallon määritelmistä vapaata tietoisuutta sieltä virtaa, ja se tulee tähän meidän luontoon, niin tuossa on joku ihan mieletön symbolismi. No sitten nostan täältä vielä tämän esiin, eli huomasin, että Pohjola ja Sampo on neliössä toisiinsa nähden, ja mulle tämä nyt jotenkin neljä haastekulmia tämmöisiä, että haastaa, eli Sampo, tämä ihmeiden tekijä, ihmekone, kosminen ihmekone, meissä kaikissa oleva kosminen ihmekone haastaa meitä täällä Pohjolassa. Jos me nyt ajatellaan vaikka, että tämä Pohjola tarkoittaisi viittaisi tähän meidän Pohjolaan, missä me täällä asutaan, ihan mentäisiin tällaiseen konkretian tasolle, niin se haastaa meitä siihen, että meillä on nyt aika lähteä toteuttaa näitä upeita energioita, mitä tuolla on kosmisesti otettavissa käyttöön. Sitä tämä mun mielestä tarkoittaa. Meillä on kaikki ihmeet mahdollisia. Mitä se sitten konkretiassa kenenkin elämässä tarkoittaa, niin se on se, mitä me kaikki opetellaan, eikä siihen ole mitään oikeita vastauksia. Mennään hetki kerrallaan, ja se vaan edellä, että meillä on sydämen kautta ajatellaan, ja tästä tulikin mieleen se, että musta on jotenkin upeata, että nämä planeetathan menee tähän suuntaan, ja tosiaan Pluto on se hidas, joka kiertää 250 vuotta tämän rundin, ja sitten nämä kaikki muut perinteiset planeetat enemmän ja vähemmän nopeammin menee tästä ohi, niin Pluto, kun tuli Vesimieheen marraskuussa, niin ensimmäinen, joka tulee tänne ohittaa sen ja kiertää tämän Vesimiehen, on Venus, joka tietysti edustaa rakkautta ja meidän sydäntä. Niin musta jotenkin, tämä on jotenkin ihana symboliikka tässä, että me sydän edellä mennään tähän uuteen aikaan. Se on se, mitä meidän täytyykin tehdä. Joo, no nyt tosiaan tässä alkaa olla jo aika pitkästi tätä pöhinää. Mä nyt jätän ton sivun tohon, ja tässä ennen kuin aloin tätä videoa nyt nauhoittaa lopullisesti, niin nostin sitten myöskin tästä galaktisen perimän korttipakasta kortin, ja sieltä nousi, tämä nyt meille kollektiivisesti kaikille, niin sieltä nousi tällainen kortti kuin Deep Polarity Orion Past, ja näkyykö toi nyt tosta, mä laitan, kyllä se varmaan noin, mä laitan tonne linkkeihin sitten tonne sivulle, tää Lyssa Rojo Holt, joka nämä kortit on tehnyt ja kanavoinut, niin siellä hänen sivuiltaan voi myöskin näitä kortteja käydä lukemassa, mutta mä luen nyt tämän selostuksen, mitä tähän liittyy. Eli syvä polariteetti Orionin menneisyydestä on tämän kortin teema, joo, mä käännän tässä englannista samalla. Eli entisinä aikoina Orionin sivilisaatio, heillä oli tämmöinen, heidän tämä polariteetti, syvin polariteetti edusti tällaista hyvin synkkiä aikoja heidän historiassaan. Ja monet sielut, jotka Orionista lopulta tuli maan päälle
eheyttääkseen tätä polariteettia sitä kautta, että tulivat elämään, inkarnoitumaan ihmisinä tänne maapallolle, niin jos tämä kortti nousee, niin tämä Orionin elämällä on jollain tavalla merkitystä. Eli meille kollektiivisesti niin tämä kortti nyt nousi, niin tämä on tässä hetkessä meille merkityksellistä. Nämä karmalliset rakenteet ovat nyt valmiita vapautettavaksi. Tämä kortti siis kehottaa meitä tutkimaan meidän luonnollisia ihmisen niin kuin, taipumusta siihen, että me polarisoidaan kaikki meidän ajattelussa ja meidän uskossamme pyydä universumia auttamaan niin kuin eheytymään tästä. Myöskin tiedä, että tämä on niin kuin se iso teema tälle meidän koko planeetalle tässä ajassa. Ja jokaisen meistä eheytyminen ja parantuminen vaikuttaa tähän kokonaisuuteen myöskin. Entisinä aikoina nämä Lyran sivilisaatio, mukaan lukien Vega, laajentuivat ja loivat tämän Orionin kolonit. Ja tämä Orionin sivilisaatio tunnetaan tässä meidän galaktisessa perheessä tällaisena, jotka kokivat kaikkein syvimmän polariteetin. Ja nämä muistot vaikuttaa meihin täällä maapallolla edelleen, ja koska monet ihmiset edelleen niin kuin tavallaan työstää tai pelaa tätä samaa niin kuin karman peliä kuin mitä siellä Orionillakin. Esimerkiksi niin kuin elokuvamaailmasta tämän niin kuin viittauksen voi ajatella, että on tuolta Star Wars-elokuvista, missä oli tämä korruptoitunut valtakunta, joka yritti dominoida planeettoja ja ihmisiä ja heidän niin kuin tällaisilla hyvin niin kuin, pahoilla metodeilla ja mukaan lukien tietoisuuden manipulaatioita ja energiaa niin kuin psyykkisen ja metafyysisten niin kuin, voimien energioilla eli kaikki tämä kokemus, mitä tässä meidän galaktisessa perheessä on niin kuin kokenut tämän niin kuin matkan siitä niin kuin, yhteydestä erkaantumaan ja jälleen niin kuin taas palaamaan yhteyteen, niin tämä Orionin aika oli kaikkein kauimpana siitä ykseydestä ja kaikkein syvimmällä siinä niin kuin, erkaantumisessa joten meillä ihmiskunnalla on siis hyvin syvät jäljet tästä se on niin kuin tosi tärkeää, että me emme näe näitä samoja kaavoja, mitä Orionilla on tehty, niin me emme enää toista yritä etsiä sitä ei-polarisoitunutta ajatusta täällä maapallolla, koska se on se ainoa tapa, miten me päästään yhteyteen ja eheytymään. Siirry täysin pois siitä niin kuin hyvän ja pahan, oikean väärän, valon ja varjon niin kuin, polariteettiajattelusta ja yritä nähdä kaikki tilanteet vain niin kuin yhtenä luojan tai koko tämän luomakunnan niin kuin aspektina sen sijaan, että näkisit sen niin kuin tällaisen erottelun ja tuomitsemisen näkökulmasta.
Ja muista tämä yin-yang-symboli ja varjo valon sisällä ja valo varjon kanssa. Ja niin kuin loppujen lopuksi universumi on täydellisessä balanssissa. Ja se on ainoastaan tämä meidän ihmismieli, joka luo tämän polariteetin. Ja nyt tämä on se hetki, milloin meillä on niin kuin mahdollisuus ymmärtää tämä ja astua seuraava askel ihmiskunnan tulevaisuudessa. Kiitoksia. Siinä oli vahva viesti meille kaikille. Ja tosiaan kiitoksia. Tästä tulikin pitkä video ja vähän sellainen, että nuha ja yskä ja kaikki varmaan kuuluu ja vähän kaikki ihan loppuun asti ajateltuna, mutta ei se olekaan tärkeintä, vaan mun oli todella jotenkin tärkeää saada tämä nyt tehtyä. Ja kiitos, jos olet jaksanut kuunnella tämän. Ja kiitos, jos sinulla tulee jotain ajatuksia ihan mihin vaan. Ihan mahtavaa elää tässä hetkessä ja tässä ajassa. Ollaan kiitollisia kaikesta mitä meillä on ja mitä meille tulee. Meillä on niin kuin huikeat mahdollisuudet kaikkeen ihan mielettömään. Kiitos.